Suomessa järjestetään marraskuun ensimmäisenä viikonloppuna ensimmäistä kertaa 5 olympiakamppailulajin tapahtuma samalla areenalla. Tapahtumapaikkana on Vantaan Energia-areena. Judo, nyrkkeily, miekkailu, paini ja taekwondo järjestävät kukin kovatasoisen kansainvälisen kilpailun viikonlopun aikana. Yksi kisaan osallistuvista urheilijoista on taekwondoka Teemu Heino. 2004 olympialaisessa Ateenassa Suomea edustanut Heino valmistautuu ottelemaan olympiamaapaikasta kesä-heinäkuun vaihteessa Bakussa. No, tässä vaiheessa ollaan ihan aikataulussa ja linjalla, eli meillä on talvi ja kevät ollut ihan suht kovaa treeniä tuossa ja meillä laukaistiin viime syksynä projekti Lontoon kisoja varten erillinen, missä on sitten meillä on valmentaja Espanjasta ja hänen johdollaan tullut vähän uusia juttuja treenaamiseen ja mitäpä siinä oikeastaan ihan hyvin on päästy treenaamaan ja no mitä ja, nämä isukset uudet jutut ovat? Mitä ne uudet jutut ovat? Uudet jutut on lähinnä sellaisia, että jos nyt koittaa jotenkin kiteyttää, niin ne on ehkä sen tyyppisiä, että on aiempaa enemmän niin kuin sidottu yhteen ominaisuus- ja lajiharjoitteita. Et aikaisemmin on sillai, uskoisin perisuomalaiseen tyyliin, että on nostettu punttia silloin, kun on ollut punttitreeni ja juostu vetoja silloin, kun on ollut vetotreeni ja sitten on ollut lajitreeni erikseen. Ja en niin kuin yhtään mene tekemään arvioita siitä, että kumpi on parempi tapa, mutta sanotaan näin, että kun itsekin tässä on nyt kuitenkin maajoukkuessa jo aikuistenkin tasolla 15 vuotta ollut ja treenannut, niin on se tapa mikä tahansa, niin hyvä siihen on välillä vähän ottaa pientä muutosta, ettei sitten ihan täysin jämähdä. Ja mä uskon, että tämä on ollut sellainen muutos, mikä on ainakin niin kuin tuonut pientä piristystä myös henkisellä puolella. MM tuli nyt tässä ihan lähiaikoina, olisiko siitä nyt 4-5 viikkoa, mitä siitä mahtaa olla aikaa. 16 sakkiin siellä pääsin. En ihan vieläkään saanut sitä MM-mitalia, mitä tuossa nyt on jahdattu aika pitkään. Että 7. MM taisi olla ja siellä on 8 sakissa oltu muutaman kerran ja 16 sakissa oltu muutaman kerran, mutta aina se on johonkin pikkujuttuun jäänyt ja nytkin kyllä aika tiukimmalla mahdollisella tavalla sen neljännesfinaalin siitä hävisin ja tämä kaveri jolle hävisin sen sitten äkkikuolema-erässä sen ottelun, niin se meni sitten siitä ihan finaaliin asti ja otti hopeamitalin. Ei se kaukana ole se kärki, että siinä mielessä niin kuin se tuo uskoa, että siellä ollaan vauhdissa mukana, mutta aina välillä tulokset. Kysypä tuo heti perään, että sulla on ainakin tuo EOP on ainakin 1-2 meidän konssia, että aina useampi kuitenkin arvokisa mitaleita Euroopan tasolla, mutta sitten MM, niin ilmeisesti se Eurooppa ja koko maailma on se kuitenkin vähän niin eri juttu tässäkin vaiheessa. On se totta kai, että siellä tulee niitä sanotaan näin, että Eurooppa ja Aasia on suhteellisen tasavahvoja maanosia meidän lajissa. Et Eurooppa on kovatasoinen, mutta sitten kun sieltä tulee sellainen toinen eurooppalainen vielä niihin MM-kisoihin, plus sitten loput USAsta ja Afrikasta ja tuolta Oseanian suunnalta, niin totta kai se taso niin kuin nostaa. Ja vaikka ei edes kärjen tasoa tarvisi ihan hirveästi nostaa, mutta kun niitä kärjen tasoisia kavereita tulee niihin kisoihin sitten lukumäärällisesti enemmän, niin aina se vaatii niin kuin useamman täydellisen onnistumisen, että siitä jatkoon pääsee, kun siinä kuitenkin raakapeli aina kerrasta tippuu ja siinä on hyvä määrä semmoisia tyyppejä, jotka pystyy sen finaalipaikan ja kultamitalin kuitenkin ottamaan, että ne ei ole ainoastaan ne viimeinen ja toiseksi viimeinen matsi, mitkä on kovia, vaan siellä alkaa niin kuin MMissä kyllä, niin kuin, kyllä siinä helpot matsit jää niin kuin nollaan tai yhteen, että ihan maksimissaan toisella kierroksella alkaa jo tulemaan oikeasti haastetta. Mutta
Mulla oikeastaan niin tämä jatkuu sit sillä lailla, että tässä ei hirveästi juhannuksia pääse juhlimaan. Ensi viikolla mennään vielä Kreikkaan. Kreikkaan treenataan viikko sen Alex Nikolaidisen kanssa, joka on siis kaksinkertainen olympiahopeamitalisti. Se on mun hyvä kaveri ja paljon ollaan yhdessä treenattu ja menen sinne viikoksi nyt sitten vielä viimeistelemään ja juhannuksena saunat ja makkarat hyvin vähillä saunakaljoilla. Ja sitten juhannuksen jälkeen lähdetään olympiakarsintoihin Azerbaidžaniin, eli se on meidän ensimmäinen mahdollisuus saada sitten paikka. Ja tietysti tavoitteena on, että sitten kun se Azerbaidžanista palataan, niin sitten saa seuraavan vuoden keskittyä pelkästään niin olympialaisiin valmistautumiseen. Mutta jos näin onnekkaasti ei käy, niin sitten on vielä toinen chanssi talvella ottaa se paikka, että ei siinä niin kuin epätoivoon auta vaipua siinäkään vaiheessa, että samoihin kisoihin saa lippuja sieltä toisestakin karsinnasta. Et mulle se on sinällään ihan sama, kummasta se paikka tulee, mutta tietysti kiva, jos tulee aikaisemmin.